Heippa. Voi voi, aivastuttaa niin. Ja tässä meidän pieni, mutta vaatimaton huone numero 14. Valkoiseksi kalkitut seinät ja yksinkertaiset vuoteet ja pikkupöytä. Että siinä koko komeus. Ja hotelli, onhan tämä hotelli, guest house. No tämmönen kuitenkin, mitä tässä nyt lukee. Onkohan jokaisella jopa ihan oma parveke. Toivottavasti on sisällä ne suihkut. Niin joo, kyllähän niissä on katseltavaa, mutta suhteettoman pitkä matka oli. Vieressä on sit paikallista asutusta. Kun ei sitä noin kauas kuitenkaan voi, ettei koskaan. Niin, ja se on kyllä. Ja pihalla on kukkasta, samettiruusuja, mitä on. Tuohon tuolla pulle ja sitten. Ja siellä on sitten Himalajan vuoristoon. Tässä kun mä nyt sängys oikasin, niin tästä kun herää, just heräsin päivä unilta, niin maisemat on ikkunasta sitten tälles. No niin, se on viimeinen vaelluspäivä. Tänään saavumme sitten 6,5 tunnin päästä Pokkaraan. Elikkä nämä on nämä vuoristoyöpymiset on niin kuin ohi, joten nyt saa sanoa mielipiteen vaelluksesta. Aivan huippu. Pienellä pojalla on käsi. Reissu. Kaiken kaikkiaan. Ei kommelluksia vähemmin eikä sairastumisia. Eikä sairastumisia. Extreme-hommaa joillakin. Nyt on paluu sitten Pokkaraan ja tässä on pari vapaa pyytiläistä sitten roikkuu tuossa bussin ulko-ovessa. Vauhtikin on kohtuullinen. No nyt ne luovutti. Tää temppeli on Pokkaran vanhi ja suosituin temppeli. 250 vuotta vanha. Okei. Jai Shiva Shankar Bhole Baba. Very nice flower. Thank you. Thank you. This one. Very good. Very good. Very good. Nyt on tällä rukousmerkki otsassa. Se ei siis ole mikään kastimerkki, niin kuin yleensä kuvitellaan, vaan se on rukousmerkki. Että on siis tehty päivän rukoukset ja siunaus saatu. Eli Pokhrassa on tänä päivänä sellainen 4000 tiibetiläistä pakolaista. Elävät neljässä eri heidän varatussa leirissä. Community. This belongs to a community, Tibetan community. Niin, jos niitä nopeita on. Mä sitä
Tiipetiläisten myymälä. Neljä per vene ja joku vähän paikalliin vissiin meloo sitten. Käännäpä ympäri, mie tuun sun viereen sen jälkeen. Mieluummin seisten. Älä vaan sano. Joo, pikkasen jos sais tiukempaa vauhtia, niin päästäis näistä ohi. Joo, pikkuhiljaa, sentti sentiltä. Aletaan itse kauhoa. Sentti sentiltä, joo. Aha, sieltä löytyy jo lisämelaa. Mistäs täällä on toinen? Eikö täällä ole sielläkin? Oi, älkää. Tai sitten. Tää on minisulkava. Arvon sulkava soudus ja näin jatkulla päivä. Joo. On täällä vilske. Näitä serkkupoikia täällä menee joka puolella. Tuommoisen elämän pyörää ihminen saattaa jäädä pyörimään. Ei sit löydä tietään tämmöiseen, mikä tuossa keskellä on tuo nirvana, tuo piste, mihin pitää pyrkiä. Täällä on niin kuin näköjään neljät hautajaiset samaan aikaan, että siinä neljä ruumista palaa. Sulla et huomaa, mutta että saako nyt myy työtä? Niin. Ja seuraavaksi. Mulla on hallituksella tämmöisen jonkinmoiseen Vespan koppuraa toi Jussi meijät niinku hyppyytti tuolta takaovesta. Ja nää on niitä rähjiä, mitä täällä kadulla näkyy. Ja kyytiin vaan vauhissa ja en tiedä sit mitkä ne onkaan. Perjantai-ilta ja ollaan Delhissä viimeinkin lentokentän pitkä matka tänne meidän vaatimattomaan hotelliin. Olen kulkena vaikka missä, olen käynnä piuttissa, luisissa, ratulaattissa, Miamissa. Olen kulkena merta ja mantereita ja laskan tuntureita ja kaikkialla huli vilityttäret muistaa lännen lokareita.